Sisään. Ole hyvä ja käy istumaan. Hei, minä olen Vilhelm Virtanen ja sinä olet... Varjo. Ole hyvä ja kerro, mitä sinulla on mielessäsi. Musta tuntuu, että mä oon näkymätön, huomaamaton. Mikä saa sinut ajattelemaan niin? Niin kauan kuin muistan, on ollut aina yksin. Milloin sinusta ensimmäistä kertaa tuntui siltä? Se taisi olla ala-asteella. Taisin olla 7-vuotias. Ole hyvä ja jatka. Kukaan ei pyytänyt mua leikkimään. Muut pojat pelasivat futista ja lätkää. Miltä se sinusta tuntui? Hylätyltä. Yläasteella tajusin, että koulun jälkeen kaikilla muilla oli syy lähteä kotiin, paitsi minulla. Minkä luulet vaikuttaneen yksinäisyytesi kehittymiseen? No se oli kai se koulukiusaaminen, kun oli hylkiö. Keskityin vain teoria-aineisiin, vihasin liikuntatunteja, kun mua ei otettu joukkueisiin. Sama jatkui vuodesta toiseen. En oppinut sosiaaliseksi enkä saanut parisuhdetta. Menin yleensä baarin yksin ja olin kotona yksin. Koetko olevasi alkoholisti? En enää nykyään. Auttoiko alkoholi yksinäisyyden tunteeseen? Joskus. Milloin koet olevasi yksinäinen? Vappuna, juhannuksena, juhlapyhinä. Miksi juuri silloin? Koska muut ovat bileissä, mökillä, festareilla tai rakkaiden kanssa. Mulla on vain jouluna perhejuhlat. Näkyykö yksinäisyys sinusta päällepäin vai sisäisesti? Päällepäin on näkymätön vain varjo. Odotappa hetki. Sinä et ole tyhjä paperi, etkä myöskään tuloste tai kopio toisesta. Sinä olet loistava yksilö. Tiedäthän sen pelin, kivi, sakset ja paperi. Huolesi on kivi, se painaa sinua alaspäin tässä hetkessä. Sakset ovat huomisen jännitys, odotus, epäluulo, toiveikkuus. Se leikkaa paperisi. Sen sijaan mielikuvituksesi on mustetta. Älä ajattele elämää velvollisuutena. Työ, avioliitto, 2 lasta, Malagan matka, koira, joka kuolaa ovella ja haukkuu naapurin. Sen sijaan sinun pitää ajatella elämää mahdollisuutena. Tehtäväsi on piirtää ja värittää elämä ilolla ja onnella. Ahaa, niin vai? Huomaa, aamusi on koittanut, valo pimeyden voittanut. Sisään. Hei. Minulla menee tässä pieni hetki, mutta ole hyvä, käy istumaan. Ovatko harhat lisääntyneet?
Tällä kertaa käsitelläänkin sitten sinun ydintraumaa. Mistä tämä kaikki on alkanut? Pitäisiköhän me nostaa lääkitystä? Pieni hetki. Sisään. Moi. Mitenkäs sinulla oikein menee sen meidän viimekertaisen tapaamisen jälkeen? Tuo sitä juustoa! Olen erittäin tyytyväinen, niin miksei? Minkälainen mieli jäi viime kaudesta? Niin? Erittäin hyvä. En mä tuonut sitä. Syystä tai toisesta, mutta kaikin puolin oli, Siis mitä? oli erittäin rikas ja on henkisesti. Mä pyydän yhtä asiaa sua tuomaan ja sä et oo sitäkään. Ei sitä ollut siinä listassa. Vielä lopuksi nimitysuutinen. Älä korota ääntäs. En mä edes korottanut, mä sanoin. Älä sinä korota ääntäs. En mä edes... On työskennellyt TV-urheilun toimittajana ja urheiluruudun tuottajana. Ja urheilu jatkuu kakkosella jääkiekon MM-kisojen ottelulla Kanada-USA. Urheiluruudusta Onneton ei mitään järkeä. Saatana. Helvetin hirveä lapsi.
Katsopa kuka heräsi. Meidän pikku Karoliina. Mitä muuta teekää kuin nuku. Ei lue kirjoituksia. Ei tarjoa apua keittiössä. Nukkuu vaan ja syö. Tuolla elämäntyylillä sä vaan lisäät painoa. Kato ittees. Sä et saa mitään aikaiseksi. Susta ei ole mitään muuta kuin ongelmia. Nytkin joudut kirjoitukset uusimaan. Koko perhe häpee sua. Hei, et vissiin nähnyt mun viestiä. Tuu alaovelle. Tää on kylmä. Joo, mä tuun. Moi! Moi. No, mitä tällä kertaa? No, sitä samaa vanhaa. Tiedät kyllä. No, onneksi mulla on jotain, mikä tulee auttamaan. Pilve, täällä. Mun porkat tappaa, mutta ne saa tietää. Jos ne saa tietää, niin mä otan kaiken vastuun. Sitä paitsi, jos ne oikeasti yrittää tappaa sut, niin se on viimeinen hyvä syy sunkaan muuttaa munkaan yhteen. No okei. Tähän se meidän perinteinen. Ei se noin tarkkaa ole, kunhan laitat se vaan jotenkin siihen. Mä oon tosissani siitä muutosta. Mä löysin täydellisen kämpän. Tilava, halpa, lähellä sun kouluas. Joo. Tuu. Työavaimet on. Karoliina! Mitä helvettiä? No mitä aiot tehdä nyt? Mä otin mun tyttöystävän luo siksi aikaa, että löydetään yhteinen kämppä. Meillä on asunto näyttö tunnin päästä. Mä toivon, että sit tulee mun ensimmäinen aito koti. Uni on jo alhaalla oottamassa. Mun pitää mennä. Toivottavasti löydät hyvän kodin. Kaikki eivät löydä sellaista milloinkaan. Samperi saattaa tässä itsekin tarvita kohta terapiaa. Mitä?